ei tää nyt ihan perusmeiningiltä näytä vaatetuksenkaan perusteella. Ei ihan arkipäivästä mene. Myös käsittelee tällaisia hyvin yleisiä pelkoja ja ahdistuksia. Uskon, että tämän elokuvan kautta saadaan purettua monia sellaisia suomalaisille hyvin perinteisiä tiloja. Ja mä uskon, että tämä on semmoinen terapeuttinen elokuva kaikille. Hyvin merkittävä ja ajankohtainen elokuva. Haastavinta eräs vähän intiimimpi tilanne, niin sitten otti vähän hankaluutta aluksi, että siihen niin luoda semmoinen hempeä tunnelma. No vaikeinta on ollut varmaan ihan sellaisen tietyn niin kuin jännittyneen tunnelman luominen. Onko meillä tämmöistä pienemmää? On tosi tuommoinen tutumainen. Jumalauta, mikä valo. No, täällä on käsitelty hyvin vakavia aiheita yksinäisyydestä, tuollaisen seksuaalisuuteen ja tällaisen kohtauksen ohjaaminen on ollut hyvinkin haastavaa ja roolityö näyttelijä on erittäin raskasta. Joo, ja haluaisinkin. Ilman taskulampua. Ilman taskulampua en. En. Miksi? 2 voisi tulla. 1. En mä uskaltaisi jäädä tänne mitenkään. Tuossa sorsa vähän pelottaa. Se vähän pillaa mun pelon. Semmoinen tietynlainen valaistus ja kaikki se tuo semmoista jännitystä, mutta en ehkä sanoisi sitä ihan varsinaiseksi peloksi. Jos tänään ei olisi ketään pelottanut, niin meidän työtä ei olisi tehty täällä. Eli kyllä on pelottanut aivan helvetisti. Täällä on itketty. Täällä on pikkusen naurettukin. Se on lähinnä ollut semmoista hysteeristä. Mutta sanoisin, että on erittäin pelottavaa, ahdistavaa ja puhdistava kokemus kaikille mukana olla.